Hyvää päivää, internet! On tullut taas unboxing-päivä. Elikkä minä olen Ville ja minä unboxaan näitä laatikoita, jotka ovat täynnä VHS-videoita, jos te ette siis ole vielä ymmärtäneet tätä sarjan pointtia. Tai alatte vasta nyt katselemaan tätä hienoa sarjaa. Joo, tosiaan niin kuin viime jaksossa mä puhuin tosta, että mulla oli varmaan live-lähetys, mutta mä olin kuvannut sen jakson ennen tätä live-lähetystä, joten nyt mä voin varmasti sanoa, että kyllä se live-lähetys oli. Ja kiitoksia jälleen kaikille katsojille, kyllähän siinä tuli taas kovaa puhetta kyllä niin kuin tuli sitten sinne eetteriin, chatin kautta ja kaikkea, että kiitos, että jaksatte katsoa niitä. Ja niin kuin mä siinä lähetyksessä sanoin, niin mä ajattelin niitä mä voisin joka kuukausi yhden live heittää, niin päästään juttelemaan sellainen niin kuin suorassa lähetyksessä sitten niin kuin kaikkien kanssa. Sehän on hauska tapa, eikö mitä? Hei, mä kattokaa tonne just mun selän taakse. Joo, oi, mä saan tämmösen hienon The Exterminator-julisteen tuolta Tomilta Pirkanmaan elokuvakeskuksesta, eli toisin sanoen Cinemadromen officeista. Ui, ne teki siivousta ja siellä oli tämmönen yksi ylimääräinen Exterminator iso juliste, mikä on tullut Kinostolta, eli Suomen levityksestä oikein. Alkuperäinen suomalainen teatterijuliste, vaikkakin tässä nyt on tekstit englanniksi, mutta siltä huolimatta se on varmaan siitä ajoin, siis onkin siltä ajoin peräisin tämä juliste. Ja se nyt on aina sitten täällä mun taustaseinällä. Okei. Aletaan hei unboxaa, mutta ei mitään. Mitä viittua? Joo, voi viittua. Joku toi mulle tämmösen kasan, siis laatikollisen ilmatteeksi toi lahjoituksena niin kuin videoita nurkkaansa jostain vaatenurkasta. Ja mitäs täällä nyt sitten onkaan? Joo, mä kyllä katoin nää, mutta katsotaan se nyt täällä tosi pikapikaa läpitte, koska tässä oli, no, Patrick Sveitsen soturi 1 euroa, helvetisti leikattu video, Star Wars-boksi, joo, tässä, oi vittu, sinne lensi, joo. Sitten tässä oli muutamia ulkolaisia importteja, on Evil Dead 2, leikattua englannista, on ruottalaista Evil Dead 1, mikä on O-clipped, eli leikkaamato, joo, ihan tylsää. Sitten on Chopper Chicks in Zombie Town, mikä on siis niin kuin, joo, Troma-julkaisu Finkinolta. Joo, no tota mä en olekaan ikinä nähnyt, ihan mielenkiintoinen. No Saturday Night Fever on aina hyvä, on hyvä filmi, mutta niin kuin myyntikasetti, joten ei mitään. Sitten tämmösiä siellä on vaikka kuinka paljon tämmöistä paskaa, mitä mä voin heittää vaikka roskiin. Mutta sitten hei, tässä oli hienojakin kasetteja. Eli alkuperäisiä Bond-julkaisuja Warner Home Videolta. Ja siis timantit ovat ikuisia. Sitä mulla ei ollutkaan vielä hyllyssä, joten kiitoksia paljon Irinalle ja Akulle, että annoitte mulle tämmösiä aarteita sitten raskitta luopua. Tässä oli myös 007 rakastettu, mikä on erittäin hyvä Bondi ja se löytyikin tuolta hyllystä. Ja sitten täällä oli vielä Pallosalama Bondi ja kaikki siis alkuperäisiä ensimmäisiä julkaisuja. Ja tässä on hauska tässä Pallosalmassa, että tämähän on kuva tosta niin kuin You Only Live Twice, eli elät vain kahdesti Bondista. Joo, mutta semmosia oli. Mä en nyt jaksa sen enempää, siis se on lähinnä tuommoista uutta myyntikasettia, että jos jotain kiinnostaa hakea, niin tulkaa ihmeessä hakeen. Täällä on Halloweenia, oli tässä Fright Nightia ja sitten jotain How the West Was Won ja Street Soldiers ja jotain bla bla bla. Oli siellä joku Mario Bavankin joku, toi Killer Nun, ei anteeksi Mario Bava, vaan joku toinen. Killer Nun, niin oli, tossahan on Killer Nun importti, on tossa ja kyllä ja semmosia. Ghosts of the Civil Dead, huippuleffa kyllä, jos ei joku nähnyt. Mutta ei nousta sen enempää, mennään sitten niinku tärkeimpiin asioihin, elikkä mail callia, oi saatanan perkele, ui vittu, Rosemary's Killer, eli toisin sanoen The Prowler vuodelta, onks 82, Josep Citon ohjaama slasher-elokuva, kyllä, VTC-videon kultakantinen julkaisu, mikä siis mun ymmärtääkseni nykyään ei ole mikään kauhean yleinen julkaisu, kuten myöskään niin kuin esimerkiksi Superstition tai Incubus tästä sarjasta. Ne on about samoihin aikoihin julkaistu, ja myös toi First Blood 1 on samoihin aikoihin julkaistu. Siis huomasin vaan katsoa tätä numerointia tässä, niin ne on melkein peräkanaa nämä kasetit. Mutta Rosemaryn murhaajaa mulla ei aikaisemmin ollutkaan, paitsi tietysti niin kuin mulla oli Rosemaryn murhaaja. Eli siis sama leffa, sama kansi,
Sama takakansiteksti ilmeisesti vai onko seuraavan uhrinsa viimeinen sana? No ei, no joo, ehkä saattaa olla sama takakansitekstikin, en nyt jaksa perehdytä. Mutta jostain syystä omaksi videon äijät on muuttanut tämän nimen Rosemäryn murhaajaksi. Ja mikä muuten tämä heittomerkki näissä kummassakin? Rosemäry heittomerkki N murhaaja. Ei suomen kielessä ole tuommoista kielioppia, että pitäisi niin kuin vieraspiräinen sana tai tuommoinen erottaa heittomerkillä, jos se antoi ääne. Että niin kuin, en mä tiedä, mistä se tulee, mutta kuitenkin. Anyway, näitä kumpaakin, näissä on ilmeisesti samat leikkaukset, niin mitä 2 minuuttia 45 sekuntia tai jotain. Eli siis toisin sanoen kaikki gore puuttuu. Ja onhan tää kyllä Josep Siton slasheri, onhan se kyllä aikana sieltä niin kuin ainakin verisimmästä päästä kyllä. Ja nuhjuisimmästä päästä, että ei mikään hassuttelu, vaan niin kuin, ihan niin kuin vakava otteinen slasheri filmi. Ja Tom Savinin efektit, jota siis tietysti näissä kateteissa ei näy. Mutta sitten mulla on kolmaskin julkaisu. Ui. Oi saatana, Rosemäryn murhaaja suomalaisena DVD:nä, eli sama leffa ja täysin leikkaamaton versio, Vitescreen versio, Sandro Metronomen julkaisema joskus, mitä, no 2000-luvun puolesta välistä jotain semmoista. Ja siis tää DVD on kyllä niinku todella kiven alla nykyään, että tätä on vaikea löytää. Ilmeisen aika pienellä painoksella tätä tuotiin, mutta niinku hieno löytö, jos löydätte vaikka kirppikseltä tai jostain divarista. Meinaa, ottakaa talteen, että tässä on ihan jees leffa ja leikkaamaton versio siitä kyllä. Mutta siinä Rosemäryn murhaajasta asiaa, ja oikeastaan se olikin ainoa mail call, joten aletaanpa sitten unboxaamaan. Yes sir. Noniin, pakotie. Patrick Mover, Bradford Dillman, Elke Sommer, aha. Mikäs tää tämmönen Video Express Skandinavia julkaisema pakotie sitten on. Mikäs tämän alkuperäinen nimi on? Ei tässä taida lukea alkuperäistä nimeä, joten en tiedä mitä. Mutta Video Express on ihan hyvä julkaisu. Vai hetkinen, Scanbox Group. Okei, tämä hämäs mua. Tämä on ihan samanlainen tämä leiska Video Expressiin nähden. Mutta mä oon ihan varma, että tämä on samaa firmaa, mutta jostain syystä vaan eri firman nimi tässä on kyllä sitten kyseessä. Koska tämä erityisesti muistuttaa kyllä niin kuin muita Video Express-julkaisuja, kuten esimerkiksi Zero Boys tai Tappokone. Joo, mutta elokuvasta en tiedä mitään. Viidakon valta, The Mighty Jungle. Jos sen väärin muista, niin tämä mulla saattaa jo ollakin, mutta en voi olla siitä ihan varma. Tässähän on tämmöinen joku boa-käärme, on heti kannessa. Minkäslainen elokuva? Kadonneen maailman metsästäjät, Vaarojen temppelissä. Ahaa, eli kyseessähän on varmasti sitten joku tämmöinen Indiana Jones-juttu, joo. Krokotiilin kita. Virtahevon unelias uhma. Mun oli oikein pakko lukea uudestaan. Mitä toi tarkoittaa? Unelias uhma. Käärmeen kuolettava pistos. Viidakkoseikkailu ei mikään epäinhimillinen ollut vierasta. Mutta vielä pahempaa oli tulossa. Ui. No niin, se on vanhan ajan kunnon seikkailuvilmi. Heatwave, Transworld Video valkokantinen. Tää taitaa olla niitä yksi harvoja Transworldin valkokantisia, mitä mulla tuota hyllystä vielä puuttu. Mutta onneksi nyt tääkin on plakkarissa. Ja tämähän sopii hyvin tähän vuoden aikaan, koska nyt on ollut kyllä niinku viikkoisen aikamoista hellettä kyllä. Sydney, Australia. Ulkona on yli 40 plus astetta. Kuumin kesä mies muistiin. Outo murhapultta tuhoaa rakennuksen, josta oli määrä tulla Eden, miljardööriprojekti. Steve West on Eden arkkitehti, mutta erittäin määrätintä, bla bla bla. Tässä ei näytä olevan mitään hauskaa tekstiä, niin kuin monesti näissä Transworldin valkokantissa on tosi hauska teksti, mutta tämä ei nyt vaikuta ihan älyttömän hauskalle. Joo, mutta yes, vittu, Transworldin kaikki on kohta siellä. Pahin kaikista, ja vittu, ihan varmasti mulla tääkin on jo jossain, mutta niinku, eli siis toisin sanoen tää on toi, Francis Ford Coppola, associate producer ja Roger Cormanin ohjaama, näin mä muistelinkin, ja Jack Hillin osittain käsikirjoittama. Ja kyllä, siinä on hienot tekijät.
Boris Karloff, Dick Miller, nämä on näyttelee tässä. Joo, en nyt yhtäkkiä tiedäkään. Ja tietysti Jack Nicholson. En muistakaan sitten, että oliko mulla sittenkään tätä, mutta niin kuin, joo, kovat tekijät on kyllä tässä ja ilmeisesti Roger Corman halpis kyllä. Ja mä vähän luulen, että Jack Nicholson, vaikka se on iso kuva tässä takakannassa, niin se varmaan näyttelee jotain ihan pientä roolia. Tai sitten näin. Voin olla väärässäkin kyllä. Mutta hetken, siis mua häirit, eikö tämä ole Terror ole sen oikea nimi? Joo, joo, kun se on. Ei kun joo, onhan Jack Nicholson on siinä pääosissa, niin. Joo, kun se menee sinne linnaan, missä asuu Boris Karloff ja sillä. Muistaakseni ihan katsottava filmi. Mutta täytyy kyllä, täytyy varmistaa, että olikohan mulla tota kyllä tuolla hyllyssä, joo. Heitä mami junasta. No niin, nyt tässähän tuli tää heitä mami junasta. Mä joskus sekoitin sen tohon Stallonen filmiin, Seis tai mamma ampuu. Mä muistaakseni jossain näistä videoissa väitin, että Stallonen leffa on heitä mami junasta, mutta hei, älkää nyt. Kyllähän sitä nyt eksperttikin välillä virheitä tekee, koska niin kun onhan nyt tietysti nimissä on mami, niin voihan siinä seota kuka tahansa. Mutta siis tässähän on sitten niin kun Danny DeVito ja Billy Crystal on tässä sitten pääosissa. Ihan varmasti joskus telkkarista katsonut tämän, mutta niin kuin en nyt yhtään muista, mitä tässä tapahtui. Muistaakseni tämä oli varmaan ihan hauska tämmöinen musta kauhukomedi. Aika. Tunti 27. Mä katsoin 127, mutta ei sentään. Tunti 27. No niin, se on ihan hyvä leffan pituus. Joo. Sitten meillä on joku tämmöinen Muurit-elokuva. Vankilan hurjimmille asukkaille tie vapauteen voi maksaa mitä tahansa. Ja julkaisijana VCM. Ja tää on tämmöinen raitastraippinen, kylkinen julkaisu. Nää tekijät ei kyllä sano kekään mulle yhtään mitään, että en tiedä mikä tää on. Voi olla varmaan taas joku typerä TV-elokuva tai joku, en tiedä. Joo, mutta vankilafilmi. Sitten, oi, rautaiset naiset. No niin, nyt on kansikuvassa asennetta kyllä. Getting Physical. No niin. Ja jälleen kerran, no David Naughton on tuttu näyttelijä, mutta niin kuin, niin se on tämä American Werewolf in London -näyttelijä, mutta niin kuin, muut näyttelijät ei nyt kyllä sanokaan mulle mitään, mutta on tässä on ilmeisesti kyse joku komedia, draama, komedia, kyllä, vuodelta 1984. Joo, kovaa kama, varmastikin, joo. Ja vuonna 1990 julkaistu vasta. Ai Madman! Hei, multa löytyy tää muuten Blu-rayna tuolla. Mun mielestä ihan pätevä kauhutrilleri. Se oli tää, oliks tää muija, joka niinku piirtää sarjakuvahahmoi, joka tulee eloon tai jotain tämmöistä, se alkaa kummitteleen siellä ja voitte kuvitella sitten, että mitä siellä tapahtuu. Virginia lukee yön hiljaisen tunteena Dr. Malcolm Brandin omakohtaisen perustuvaa kauhuromaania. Niin ei se ole sarjakuva, vaan kauhuromaani, joo. Joo, sitten tämä niinku kauhuromaanissa oleva tyyppi, niin se tulee sitten niinku siitä todelliseksi. Mutta joo, siksi mä sanoin sarjakuva, koska tämähän näyttää ihan sarjakuvalta, mitä tämä tässä lukee. Ja muistaakseni, olikohan tätä nyt Showtime-kasettia leikattu? Ei tämä mikään älyttömän verinen ollut, mutta sehän ei nyt ikinä tietenkään Showtimein miehi ole estänyt niinku massiivisilta leikkauksilta kyllä, mutta niinku saattaa jopa ehkä olla, että niinku tämä on välttynyt saksilta, mutta niinku en nyt muista tätä asiaa sitten tässä. Joo. Sitten Canon Group -tuotantoa, kovat otteet. Huhuhui. The Canon Group Incorporated present Stronghold. Hiddemaas. Pääosissa on joku tämmöinen sankari nimeltä Hiddemaas. Onkohan Dick Maasin veli tai jotain, mutta ilmeisesti joku hollantilainen äijä se sitten on, mutta niin kuin epäilemättä tässä on kyllä kovat otteet sitten. Siellä heti vedetään jätkän päätä, paukutetaan auton niin peltiä vasten. Joo, on niin. Cannon Group on aina Cannon Group, kyllä. Sitten meillä on varmaan hassuhauskaa komedia Kaistapää Kessu. Se on tämmöistä rillumarei huumoria sitten ilmeisesti. Kommando-osasto, joka tappaa vastustajansa naurun. Nonni, jotenkin arvasin, että kysymyksessä jotain tämmöistä. Joo. Ja tämäkin on näköjään. Tämä on Cannon Releasing. Tämä ei ole Cannon Groupin omaa tuotantoa, joo.
Gene Cormanin tuotanto ohjaus, joku Stuart Gillard, josta en tiedä mitään. Mutta hei, tässä näyttelee Mark Singer, eli siis mies muun muassa, joka näyttelee Beastmasteria, ja myös niin kuin V-ssä näyttelee sitä pääjebbeä, joka ammuskelee liskoihmisiä. Oh. Jees, mutta tää on tämmönen komedia, A Man Called Sarge, mutta niin kuin ei sitä sen enempää tästä Sargesta sitten, koska en ole nähnyt sitä. Sitten joku tämmönen naisia hermorurmaksen partaalla, Pedro Almodovar elokuva. No, Pedro Almodovarin filmejä, mä en suoraan sano, kyllä ihan kauhean montaa muistaakseni nähnyt kyllä, ja tää on kyllä yksi niistä, joka on jäänyt mulla välistä. Mutta tästä filmistä voin sen verran sanoa, että aika monessa Showtimein leffassa siellä lopussa niin on traileri tästä. Joo, tässä on Victoria Abril ja sitten toi Keanu Reeves, kun siis Antonio Banderas. Joo, sori, mä oon täällä ihan sekaisin aina välillä. No oikeastaan melkein aina. Joo, no, Mujeres al borde de un ataque de nervios on tää alkuperäinen nimi. Mutta joo, traileri näyttää aika peräyttävältä kyllä, vaikka nyt on varmasti mikään Almodovar, tiedätkö, niin kuin entusiasti, mutta niin kuin siis ihan hauskan tai ainakin erilaisen näköinen leffa trailerista päätellen. Lukon takana. No perkele, mitä siellä on? Omega Pictures Presents. Aniko Mastorakis Production. Ui, starring Erik Foster. Onks tää Niko Mastorakisen ohjaama? Oi vittu. Tässä lukee vaan Niko Mastorakis Production, mutta niin kun ei lue ohjaajaa. Joten tää on ihan varmasti Niko Mastorakisin ohjaama. Grandmother's House. Joo. Ja mä olisin aikaisemminkin puhunut tässä sarjassa Niko Mastorakisesta, mutta siis tämähän on kreikkalainen ohjaaja, joka tuli maailman kuuluisuuteen, ainakin kyseenalaiseen semmoiseen ohjaamalla Videonastin The Island of Death. Ja on sen koomin ohjannut tämmöisiä toimintakauhuhalpiksia, varsinkin 80-luvulla teki niitä sitten aika paljon USA:ssa ja Kreikassa ja tällä. Ja musta vähän tuntuu, että suuri osa niistä on kyllä päätynyt Suomeenkin videolle. Ja Lukon takana varmaan saattaa olla yksi niistä. Ja tosiaan mä sanon tämän takia saattaa, koska tässä kansi ei suoraan sano, että onko se Niko Mastorakisin ohjaa, mutta tois varmaan se on kyllä. Joo, Nikoraksi Mastorakiksen muita filmejä on Cherobos ja muun muassa Ninja-opisto. Kummatkin ovat hyviä elokuvia kyllä, jotka kannattaa katsoa ehdottomasti. Jos pitää niin kuin hirveästä roskapaskasta, niin ne on kyllä teille ihan niin kuin niin omiaan kyllä. Ja sitten, kun kerta oli puhe roskapaskasta, niin tässä tulee kyllä törkyisimmän hajuista sellaista paskaa. Teräsmies ja uhka auringosta, niin kuin siis perkele sentään. Tämä on kyllä niin kuin todella huono elokuva. Eli Golan Globus-tuotanto on itten oikein unelmaprojekti. Helvetin kallis leffa, mutta siis näyttää tosi paskalle. Ja siis niin kuin on todella paska leffa. Gene Hackmanikin siinä varmaan haukottelee koko leffa. Oliko tässä vielä Gene Hackman? Kai Gene Hackman on tässä. Mä en nyt yhtäkkiä näe, mutta kai se on tässä. Mutta joo tosiaan niin kuin leffa, joka lähestulkoon syöksi niin kuin koko Cannon Picturesin, Cannon Groupin niin kuin konkurssiin sitten. Että oli kallis ja niin kuin siis kukaan ei tätä käynyt katsomassa. Varmaan sen aikaiset arvostelut oli todella murskaavia, koska niin kuin tehostetun saatanan paskoja tässä ihan niin kuin ne olisi niin kuin 20 vuotta tiedätkö, niin kuin ajastaan jäljessä. Ja niin tämä pahis on täysin naurettava, tämä heavy metal äijä, mikä tulee auringosta. Ja muutenkin niin kuin kaikki on niin kuin todella yöluokan systeemiä kyllä, että niin kuin oli iso floppi ja niin kuin yksi niistä viimeisistä nauloista sitten Cannon Group tuotantoyhtiön arkkuun, joo. Ihan niin kuin tästä, joo, Gene Hackman lukeekin siellä takakannassa, joo, ja Christopher Lee vielä kun pystyi kävelemään. Mutta siis jos niin haluaa katsella kaikki Cannon Group tuotanton elokuvat, kuten minä halusin katsoa, niin minä haluan katsoa aina uusia vanhoja sekä uusia Cannon Group-elokuvia, niin tämä pitää kyllä sekin katsoilla ja nauttia tästä kaikesta kyllä niin kuin hirveästä typeryydestä, mitä se pitää sisällään. Joo.
Joo, James Woods, Sean Young, elokuvassa Kaikella on hintansa. Harold Beckerin ohjaama leffa The Boost. Okei. Mikäs tää tämmönen The Boost on? Onko kukaan sieltä katsojista kattellut The Boostia? Nuori ja yrittelijäs liikemies Lenny Brown, James Woods, tapaa miljonäärin, joka lupaa hänelle kaiken maan ja taivaan väliltä. Jos Lenny suostuu muuttamaan länsirannikolla, bla bla bla, menee Los Angelesiin, menestys ja makea elämät vievät Lennyn ja pian hän on viallinen. Villien juhlien suosittu vieras, mutta kullankimallisten elämän taustalla vaanivat huumeet kokaiini, joka orjuttaa nopeasti ja lopullisesti. Aika basic draamaltahan tämä kuulostuu, vaikka tässä kyllä lukee, että jännitys. Mutta who knows, ei nää nyt niin tämän aikaiset videokannet nyt niin älyttömän hyvin ehkä välttämättä tuotettaan tunne, kyllä. Mutta James Woods on kyllä aina hyvä näyttelijä äijä, jota on ilo katsella, kyllä. Minä pidän James Woodsista kovasti. Kuuma alibi! Ui. James Brolin, Meg Foster. Jaha. Meg Foster, olisiko tää sitten taas... Joo, kuinka ollakaan? Eroottinen thriller. Enpä olisi kyllä tästä kannesta kyllä arvannut. Ja tästä vuosi... valmistusvuodesta 90, että tämä saattaisi olla jotain semmoista genreä kyllä. Joo. James Brolin ja Meg Foster bylsimässä, niin kuin, en mä oikein tiedä. Okei, joo. No, mikä jotte. Joo. Backstab on tämä leffan nimi, joo. En jaksa lukea takakantaa. Sanotaan vaan, että erottinen thriller, jossa on Meg Foster. Nuff said. Viimeinen elokuva ennen supersäkkiä. Saattokeikka. Otis Young, Randy Quaid, Clifton James, Carol Kane ja Jack Nicholson tietysti. Laivasta antoi nuorikolle 8 vuoden tuomion, mutta sitä ennen opetimme hänet elämään täysillä. Joo. Last Detail on tämän nimi ja sen on ohjannut joku Hal Ashby. Joo. Jack Nicholsista huolimatta en ole kyllä ikinä varmaan tätä elokuvaa kattonut, ei ole vaan tullut vastaan. Mutta kyllähän sen jo sen ansiosta pitäisi varmaan kyllä katsella ihan varmasti. Ja joo, varmaan ihan kuulostaa hyvältä premisseltä, mikä Nicholsonille sopii kyllä niin kuin nyrkki perseeseen. Joo, semmonen. Alright, siinä nyt on, ei jumalata, mun täytyy siivota noin vielä tuosta lattialta pois. Siinä oli kyllä saakelisti filmiä kerraksa ja tässä oli kans nämä. Ja sitten mennäänpä sitten katsomaan, mitä on supersäkki. Supersäkissä! Oi. No okei, mä ehkä vähän liioittelin tämän huudon, mutta en tiedä oikeastaan. Siis Tommy Lee Jones näyttelee sotaveteraania, Vietnam-veteraania, joka valtaa ton New Yorkin keskuspuiston, koska se oli velkaa jollekin kuolleelle veteraanikaverille tai jotain. Siis tämän mä tiedän, kun mä luin aikaisemmin tämän takakansiteksti. En ole kyllä ikinä leffaa nähnyt, mutta se mikä tässä on hienoa, niin tässähän on Tangerine Dreamin musiikki, mitä mä oon kyllä kuunnellut. Ja tässä on tuttuun Tangerine Dream tyyliin on oikein päräyttävä score kyllä, että niin kuin menkääpä heti, vääntäkää YouTubesta Dial Tangerine Dreamsiin ja alkaakaa kuuntelemaan sitä musiikkia. Joo, tää itse asiassa oli tässä laatikossa, minkä mä just unboxasin, ja... Mä viime hetkellä oikeastaan päädyin ottamaan tämän supersäkki, vaikka se on niinku siis, mulla on supersäkissä tuolla vaikka kuinka helvetisti leffoja tulossa. Oi vitsi, näkyy vähän sieltä liikaa. Mulla on vähän siis supersäkki jonoa, mutta niinku viime hetkellä päätin ottaa tämän elokuvan supersäkkiin, koska niinku tää on ehkä semmonen filmi, mitä multa on eniten jostain syystä kysytty, että onko mulla tätä ja onko mulla myydä tai luovunko tästä leffasta. Mä oon aina joutunut sanoa, että ei joo, mutta kyllä mä sen tiesin, että jossain näistä laatikoista tää tulee vielä vastaan. Joten siis päätin käsitellä tän, koska niinku siis tosi kysytty.
tosiaan on kyllä oltu. Että ilmeisesti tämä on aika harvinainen tota noin, niin enkä mä ole kyllä ikinä nähnyt missään myynnissä tätä, että niin kun voihan tämä olla kyllä. Onhan tämä Showtimein CBS Fox ja julkaistu joskus 86 ja varmaan niin kun aika nopeasti hävinnyt sitten markkinoilta. Tai niin kuin, ainakin tänä päivänä on kyllä aika harvinaista herkkua. Ja kyllähän siis vaikka Showtime nyt varmaan oli yksi näistä yleisimmistä julkaisijoista, mitä tota noin, niin video, julkaisi leffoja Suomessa videolla. Mutta on siellä jotain niin kuin harvinaisia on kasetteja, mitä on paljonkin semmoisia, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Esimerkiksi niin kuin sanotaan Commando, Schwarzeneggerin Commando. Se on Showtimein vuokrakasettina, K18-kasettina, en ole ikinä nähnyt missään. Aliens, se on Showtimein vuokrakasettina, ymmärtääkseni sekä K18 että K16 versioina, mutta kumpaakaan mä en ole niistä ikinä nähnyt. Ja varmasti jotain muutakin, esimerkiksi Death Wish 3 on näiden julkaisema K18, se nyt hyllystä löytyykin, ja esimerkiksi Night of the Creeps, niin kyllähän sieltä alkaa, kun alkaa oikeastaan miettiä, että mitä kaikkea niillä on, niin, tota, niin kyllä sieltä äkkiä löytyy niin kuin harvinaisuuksiakin. Joo, mutta hei, siinä nyt olisi sitten katkeruuden verinen velkka. Ja siis niin kuin englanninkielestä nimeltään This Park is Mine, eli kun te sitä biisiä etitte, niin muistakaa This Park is Mine, man. Joo. Joo. Mutta niin kuin sanottu, niin tuossa on kyllä, niin kuin sain tota noin, niin semmoisen paketin tuossa mennä viikolla, että tota, niin siinä on kyllä niin paljon hyvää supersäkkikamaa, että ui, tekisi oikein heti mieli mennä penkomaan supersäkkiä, mutta niin kuin, jätetään ne nyt tähän tota noin, niin supersäkkijonoon sitten, koska niin kuin, eihän tästä nyt laatikot ihan heti nekään lopu, että ei voi luottaa, että joka laatikossa sitten olisi supersäkkiin sopivaa, soveltuvaa matskua, joten niin kuin olkoon ne siinä sitten. Ja hei, kyllähän mä supersäkkistä voin käsitellä semmosia videoita, mitä mulla tuo hyllyssäkin on, mitä mä en ole aikaisemmin tässä sarjassa vielä käsitellyt. Joo, mutta hei, siinä tämänkertaiset jutut. Tuota noin, niin muistakaa laittaa kommentteja mulle ja muistakaa tykätä näistä videoista kyllä ja noin niin puhua eteenpäin hienoja VHS-juttuja, jos muutkin innostuu näistä niin saatana hienoista muinaisjäänteistä. Perhana, se on semmoista se. Oh jee, ei muuta kuin tuota noin, niin heippa ja hyvää videoiltaa. Moi.